suomalaisen musiikin tuottajien ja esittäjien musiikillinen sadonkorjuujuhla Helsingissä keskiviikkona 17. toukokuuta kello 13.30 alkaen. Sadonkorjuujuhlien menossa mukana kotimaisen musiikin kirkkaimpia tähtiä Petrus Schroderuksesta Pasi Kaunistoon ja Kai Hyttiseen esiintymässä ja palkittavina. Tilaisuudessa pohditaan suomalaisen musiikin tämän hetken tilaa ja kehittämismahdollisuuksia. Tilaisuuden järjestää Poptori yhteistyössä Luovien talouksien yhdistyksen SULT ry:n kanssa. Radio Sanders lähettää sadonkorjuujuhlan suorana lähetyksenä alkaen 13.30 yhteistyössä Iskelmä TV:n ja Järviradion kanssa. Olehan kuulolla, niin tiedät, mitä kotimaisessa viihteessä tapahtuu ja kenenkä ovat laulujemme lunnat. Sä lipun nostat salaa.